No niin, oikein hyvää huomentapäivää kaikille taas täältä kahvihuoneelta. Minä olen Salosen Teemu ja tänään meillä onkin sitten melko mielenkiintoinen vieras, joka vähemmän esittelyitä jopa kaipaa. Mutta aloitetaan nyt joka tapauksessa nimestä ja toivotetaan hänet tervetulleeksi. Andrei Koivumäki, tervetuloa kahvihuoneelle tänä aamuna. Kiitos. Oikein hyvää huomenta myös. Niin kuin mä tuossa äsken sanoin, niin sä vähemmän niin kuin esittelyitä kaipaat, varsinkaan linkkarin puolella sut aika hyvin siellä tunnetaan jo, voidaanko puhua jo kiinteistön mogulista lähestulkoon tässä kohtaa, että sulla on hyvin voimakas niin kuin brändi siellä ja hyvä niin kuin tämmöinen tekemisen meininki. Mä en tiedä ihan tarkkaan, että onko kukaan koskaan näin sanonut, mä melkein väitän, että on, mutta hyvässä hengessä. Andrei, mä näkisin, että sä oot ton kiinteistövälittämisen kiinteistöbisneksen cheek. Oletko samaa mieltä vai eri mieltä? No en mä tiedä, että mä oon Andrei vaan, mutta niin ainakin Imagelehden kannessa luki, että verrattiin siihen. Ja näen toki yhtenäisyyksiä tai ymmärrän, että miksi ihmiset ajattelee niin, että mennään vähän semmoisella rappityylillä tässä eteenpäin. Ja ja samantyyppisiä keinoja, niin ehkä siitä on ihmisiltä helpompaa. Joo, meillä on pikkusen tässä nyt pätkii tämä linja, mutta mennään silti eteenpäin, eikä mä tästä selvitä kuitenkin. No lähinnä niin kuin tämä mistä mä nyt tämän vertauksen otin, mä en ole tätä lehteä ihan oikeasti nähnyt aikaisemmin, mutta sitten mistä mä tämän vertauksen otin, että tavallaan niin kuin sulla on hyvin voimakas niin kuin se tavallaan se viestittäminen sillä, että miten sä asioita tuot julki. Kovalla työllä oot tehnyt sen. Mä olen sitä mieltä, että siitä saa ja pitää niin kuin iloita, juhlia silloin, kun ne on saavutettuja asioita. Mä en näe siinä niin kuin mitään sillain niin kuin väärää. Mutta mä melkein väitän, että kauan sä nyt ollut tässä bisneksessä niin kuin mukana? Ihan kaiken kaikkiaan. Noin 6 vuotta. 6 vuotta, okei. Mä melkein väittäisin näin, että tolle matkalle mahtuu kyllä karikkojakin ihan varmasti. Ja niin kun, mua kiinnostaa se, että onko tässä niin tämä sun niin kun brändin rakentaminen, tämmöinen persoonan rakentaminen, niin onko tämä ollut ihan tietoinen valinta vai onko tämä niin kun muodostunut ajan saatossa ja näin päin pois vai? Vai kuin sä oot niin kun tällaiseen viestittämiseen yleensäkään päätynyt? No joo, siis hauskaa, kun ihmiset puhuu sitä brändistä, että mä en koe mitään brändijuttuja, mutta se lähti oikeastaan siitä, että kun tuli alle ja mä huomasin, että kukaan ei ole tässä, kukaan ei hyödynnä sitä väylää ja mä ajattelin, että tämä on ehkä se mun tapa lähteä toimia. Mä olin tavallaan tosiaan aktiivinen omassa somessa silloin, niin se oli aika helppo ottaa semmoisessa yhdeläiseksi työosa-alueeksi tavallaan tukihommaksi ja en niin kuin lähtenyt tietoisesti tuottaa tiettyä sisältöä, vaan toki en tietoisesti päivittää niin Facebook-sivuja, sitten tuli Instagram ja sitten joskus vasta yli 1,5 vuotta sitten tuli LinkedIn mun päivittää. Et tietoisesti on päivittänyt, mutta ehkä vasta 2 vuotta alkoin vähän miettiä enemmän, että minkä tyyliä formaattia sitä lähettäisi enemmän duunaa, mitä sinne oikein kannattaa laittaa, mitä kannattaa laittaa. Et 2-3 vuotta niin siinä päivitettiin ihan täysin samoja päätöksiä, sitten tulee huomaa oma Facebook-yksityisprofiiliin. Mutta ehkä pari sitten tosiaan vähän enää että miettiä, että miten kannattaa käyttäytyy siellä. Joo, okei. Okay. Eli tavallaan niin kun, tässä ei ole kyse siitä, että sulla on työ, Andre, ja sitten kotona sä kiskot kalsarikänneen ja niin oot siellä niin kuin kattelet lätkää. Tästä siinä ei ole kysymys, vaan siis tää on sitä, mitä saa. Tää on sitä, mitä tilataan. Se niin kuin tavallaan ei lähde just tälle, että en niin kuin piilottele mitään huonoja puolien boostia, mitä parhaampia puolia. Aika paljon päivän tyytyy, että tehdään. Välillä on somessa joku päivitys saattaa näyttää enemmän provosoivammalla tai sitten semmoiselta henkselipauvuttelumeiningin, mutta sitten taas ehkä niitä silmiä, jotka ei tunne mua, kun ne lukee sen sitten omalla tavalla, eikä näe niitä eleitä ja fiiliksiä sieltä taustalla, ne saattaa vaikuttaa liian leijalta, mutta ei ole kyse siis niistä leijuudesta, vaan semmoista hauskanpidosta ja tehdään paljon töitä, niin vähän eri tavalla ja
Ja ainoa, mitä mä oon lopettanut Facebook tai tuolla somessa päivittämisen julkisesti, niin ehkä niin kuin liittyisi enemmän tuohon alkoholibileitämislinjaan ja sen naiset ja raha, niin siinä on ehkä luopunut, mutta muuten aika täysin samanlainen Andrei. Puhuit tuossa äsken, että paljon tehdään töitä. Paljon sä päivässä teet töitä? No siis välillä saattaa toki oli tosi isoja viikkoja, mutta kyllä nyt, no eilen mä kävin 3 nukkumaan, mä lähdin 8 himasta. Mä tulin himaa 8, söin, lepäsin tunnin, lähdin 8:30 salille. Tulin vähän kyvän jälkeen himaa ja tein hommia vielä 3 asti yöhön ja tänään heräsin 8. Täällä mennään tonne 6 asti nyt ainakin. No, ei nuorimia suunta tarvita. Keskimäärin mä olen varmaan 8 viikkoa menee aika hyvin. Okay. On paljon myös niin kuin, muitakin projekteja, mitä tässä väännetään, kaikkea pitää kokeilla, niin tavallaan vielä sitten painetaan jotain muuta kuin sitten aineista, tätä niin kuin kiinteistä välitystä vai jotain muita projekteja sitten. Okay. Tunnista, päivästä loppuu tunnit välillä kesken. Niin, aivan. Joo, eikä silloinhan tautaan, kun rauta on kuumaa, eihän siinä mitään. Siis se, joo, näinhän se menee. Tämä on hauskaa, että kun mun kaikki kaverit painaa samantyyllisesti, että mulla on sanotaan parikymmentä semmoista hyvää kaveria, niin kyllä nyt kaikki vääntää melkein sen 80 tuntia viikkoa. Kauheasti, jos olisi silloin kun avaava päiviä, niin välistä miettiä, että mitäkö sitä tekisi, kun ei kukaan ei vastaa puhelimeen muuten kuin perjantai-iltana tai lauantaina, kun on vapaata. Niin, joku pieni slotti siellä, joku tunnin slotti siellä viikossa, että tohon kohtaan mä kerkeen sut tapaan. Se on 2 aikaan yöllä torstaina, tuutko silloin? Joo, sitä ei oikein välillä. Tulee tylsää, että jos on Suomessa vapaa, että sitten kun on vapaata, niin sitten mä lähden jonnekin ulkomaille. Okei. Tota noin, tietenkin kyllähän se näin on, että raskas työ vaatii raskaat huvit ja näin, mutta mä nostan sillä lailla niin kuin hattua tuohon, että tommosen niin kuin syklin eläminen, niin siinä on aika paljon uhrauksia. Siis nimenomaan niin kuin tämmöisen... En mä tiedä, onko ne uhrauksia. Okay. Se on elämän tyyli, mitä tällä hetkellä eletään ja valitaan, että onneksi mulla ei ole lapsia, mulla ei ole mitään velvoitteita. Tavallaan elän ehkä parasta hetkeä elämästä. Tai ehkä välistä miettiä, että paras hetki elämästä oli silloin, kun muutti Helsinkiin. Ei ollut yhtään mitään, ei tiennyt yhtään mitään alasta. Sulla ei ollut mitään velvoitteita, ei ollut mitään hävitettävää. Ja totta huoletonta, että niitä on tietynlaiset niin kuin paineet ja vastuut ja näin. Mutta niin kuin omalla tavalla sitten toiseksi siisteen tai niin kuin siisteen taikaa. Ja mä niin kuin koitan nauttia joka minuutista ja tästäkin hetkestä, niin kuin, koska tämä ei tule ikin toistumaan. Niin sit kun on saavutettu... Niin kuin ei me niin kuin, jotkut luulee, että miksi sä teet töitä, miksi eikö niin kuin riitä rahaa tai näin. Ei niin kuin rahasta ole kiinni, vaan se on siitä vaan, niin kuin, että halutaan saavuttaa tiettyä asioita tiettyyn pisteeseen ja saada tiettyjä juttuja aikaisiksi ja muuttaa omalla tavalla alaa maailmaa tai mitä nyt haluaa sanoa sen. Niin. Se on se goalsi siinä ja tämmöistä niin kuin ehkä vapautta tavallaan, että sitten 5 vuoden päästä esimerkiksi ei tarvitsekaan aina tehdä niin paljon, tai totta kai mä tuun aina tekemään, mutta se on erilaista tekemistä sitten. Niin ja siis niin kuin vahvasti huokuu semmoinen rakkaudesta lajiin tyylinen niin kuin elämän katsomuskin jopa, että se on niin kuin se miksikä sitä nyt sanoisi, intohimo. Niin. Tänäänkin oli tosi innoissa, että tästä tulee ihan helvetin kova päivä, helvetin hyvä, että meillä on monta asuntoa pitää näyttää, mä en niin kuin pysy pöksyissä, mä istun lasikopissa ja toimistolla täällä ja kollega on tuolla vähän matkan päässä, niin se näyttää peukku, että tästä tulee kovaa. oikein hyvä. Niin kuin mä tuossa äsken vähän sanoinkin, niin sulla varmasti karikkoja tässä matkalla on ollut, aivan varmasti. Siis miinaankin olet varmasti astunut ehkä muutaman kerran. Jos nyt otettaisiin sillä lailla aikamatka 10 vuotta taaksepäin ja mietit sitä niin kuin lähtökohtaa siellä ja noin poispäin. Tai sanotaan se 6 vuotta mieluummin, koska niin kuin keskitytään nyt tähän kiinteistöpuolen hommaan. Niin mitä vinkkejä sä nyt antaisit sille 6 vuotta nuoremmalle Andrelle, että hei, kato näitä hommia, että astut tuohon. No siis mulla on ollut yllättävän vähän, että jotkut laittaa viestiä, että sulla niin kuin näyttää sille, että sä aina esität, että kaikki menee hyvin. Tavallaan niin kuin kaikki menee aika hyvin.
jatkavuutta. Häkkiä puuta. Siis ainoat ehkä kaksi miinaa, mitkä itselle tulee mieleen, niin alku oli hyvin haastava, että siis oli todella vaikea, eka puoli vuotta meinasin lopettaa alalla lähes päivittäin, kun ei ollut yhtään mitään, ei oikein meinannut lähteä, kun oli kaljupoika tullut Indistä ensimmäistä kertaa pukun päällä, niin ei ollut helppoa ja se oli vaikeaa. Tässä välissä oli kuukausi, kun ei ollut konkreettista rahaa ja piti sitten sossuluvulta Kelasta jotain anomuksia lähetellä ja saa vuokrat maksettua. Mutta siitä se oli, että se oli niinku hankalaa, mutta tavallaan uskoi itteensä. Ja toinen miina oli sitten tuossa ehkä puoli vuotta sitten, mistä on tietty jälki vieläkin jäänyt. Et se oli tai kolme vuotta sitten, kun meni vähän liian lujaa, sitten alkoi tulee kaiken näköistä kelloja, rahaa ja autoja ja asuntoja, niin mä olin loistavassa parisuhteessa ja siinä sitten meni tavallaan parisuhde siinä vauhdis vähän mönkää, kun halusi vähän kokeilla, että minkälaista se olisi tuolla vippipuolella yöelämässä, kulkee sinkkuna ja näin. Ja sitten se karikoitui se parisuhde ja sitä ei saanut enääkin toimia takaisin, niin siinä tuli sitten niinku masennukset ja burnoutit ja kaikennäköiset itsemurha-ajatukset. Ja sä oot aika avoin tämmöisistä asioista. Nämähän ei ole suomalaisia juttuja ollenkaan kertoa. Niinku, että... mun mielestä tämä on osa tätä mun tarinaa ja mä niinku näen tätä, että mä kuulen semmoista matkaa tässä, mistä voisitte ehkä joskus jotain kirjaakin vaikka vääntää. Pieni puffi siihen, että kuulemma se sopparikin on taskussa jo, mutta se on niinku tämmönen osa mun tarinan mielestä turha ihan salata, ja mä tein sit silloin blogikirjoituksen, että oli hyvin vaikeeta, että se oli mun tapa purkaa, että siinä mentiin puoli vuotta niin, että oli hyvin vaikea tilanne elämässä, ja vieläkin on tietty arpia toki jäänyt, tullut ehkä viileämmäksi ja kylmemmäksi ihmiseksi ja ei ole löytynyt semmoista niinku matkaseuralaista siinä vieläkään, että kun vanha tyyppi on jollain tavalla mielessä, vaikka siitä on ylipäästynyt puoli vuotta. Se ainahan se järpiä jättää, että ihan itsekin muistan muutama jutun, että vaikka niistä on jo, voisi sanoa, että kymmeniäkin vuosia jo, no ei nyt ihan vielä aikaa, niin kyllä niistä nyt joka tapauksessa niin kuin aina sillä lailla vähän niin kuin tosiaan arpia jää ja en mäkään niitä niin kuin sillä lailla häpeile. Se on eletty elämää, se on kokemuksia. Okei, se ei toiminut silloin, toi ei toiminut nyt sulla silloin, mutta selkeästi mä nyt aistin tästä, että semmoista nöyryyttä on tullut. Siis sitä jälkeenpäin, kun vuoden kahden päästä katto, tai silloin kahden vuoden päästä katto, että mitä sitä tuli tekemään, miten sitä käyttäytyy ja mitä haluaisi ehkä käyttäytyä, mitä ei haluaisi käyttäytyä. Ja tuli semmoista niinku arvojen tasapainotusta siihen ja tavallaan ymmärrystä ja varmaan semmoista niinku vähän nöyryyttä tai niinku aikuistuin älyttömästi, sanotaan näin. Ja siinä kun paljon kumminkin siis psykologian kanssa tuli juteltua ja näin, niin vähän koitti päästä sinne pään sisälle. Sitähän mä innostuin sit psykologiasta itse asiassa, koska mä tajusin, että ahaa, miksi ihminen toimii, miksi nainen toimii noin, miksi hän ei halua takaisin ja mies toimii näin ja haluaa pankkitilanteessa tälleen. Niin se oli ehkä loppupeleissä, kun miettii, niin se oli hyvä, että se kävi se juttu, että vaikka mä en nyt löydä enää semmoista naista ikinä välttämättä, mutta se tavallaan avasi paljon asioita ja pisti miettimään eri kantilta. Sitten se oli niinku toimii semmoisena stimulaattorina, että kun ei ollut ketään tavallaan siinä vieressä, niin sitä pystyi sitten tekemään semmoisia 15-tuntisia, 16-tuntisia työpäiviä, kun ei ollut mitään muuta. Niin, no joo, toki tietenkin näinkin se on, että sitä tavallaan sitä toisen huolehtimista ja läsnäoloa ei siinä kohtaa tarvitse niin paljon miettiä, mutta tällainen niin kuin, meillä on nyt pikkusen ikäero mun valitettavasti mun puolelle sellainen niin kuin enemmän noita vuosirenkaita, niin mä en halua sua tietenkään missään nimessä ohjata, että sä teet omat ratkaisut elämässäsi ja varmasti niin kuin niiltä pohjalta, kun sulla sellainen hyvä on ja noin poispäin, mutta onhan se kiva hei ihan oikeasti, kun vähän niin kuin myönsit itsekin tuossa, että onhan se oikeasti kiva sillä lailla, että joku oikeasti vähän katsoo sunkin perään ja näin, että se fiilis ja noin poispäin. Ja mä uskon, että sä tunnut aika semmoiselta
lämpimältä kaverilta ja tunteikkaaltakin kaverilta, niin, niin kaikki tämmöiset skidiasiat ja näin päin pois, niin uskon, että sullakin niin kuin tulevaisuudessa ne siintää siellä sitten, että toivottavasti tämmöisenkin sulle siunaantuu sitten ja näin, että kyllä se niin kuin itsellä niin kuin muutti maailmaa kyllä aika voimakkaasti silloin, kun muksut tuli kuvioihin mukaan ja noin poispäin, mutta se siitä. Okei, selkeästi niin kuin tosiaan nuoremmalle sinulle lähtisi niitä semmoisia elämänviisauksia, 6 vuotta tiukkaa elämää, kovaa vauhtia, siinä on arpia tullut mukaan, vältä näitä pikkusen, ihan hyviä vinkkejä niin kuin nuorille tuleville kavereille, eikö niin? Joo, ja just löytäkää se oma juttu, että ei tarvi mun mielestä kopioida koskaan mitään, että toki voi välillä vähän katsoa, että miten joku tekee ja miksi on onnistunut ja niin poispäin, mutta löytää siitä sen oman polun ja tavallaan oman tyylin tehdä asioita. Vähän samalla fiiliksellä itsekin meen, että eihän niin kuin, vaikka kuinka koittaisi kopioida jonkun toisen juttuun, niin et se koskaan tule oleen se, koska ei, sua on yksi ja mua on yksi ja sillä hyvä ja toiset tykkää, toiset ei tykkää. Kyllähän niin kuin, tämä sun tyylis, miten sä hoidat asioita, sulla on se tiukka oma niin kuin kannattajaporukka, joka sun kanssa haluaa tehdä bisnestä, mutta sitten varmasti on sitäkin jengiä, jotka välttää. Vai? Joo. Tuleeko kaikki sun leiriin? Ei varmasti tule. Mutta mitä enemmän tässä avautuu ihmisenä, että ihmiset huomaa, että ei toi välttämättä tähän niin itsensä täynnä oleva tyyppi olekaan, vaikka se somesta saattaa näyttää sitä. Ymmärrän täysin, miksi jotkut ajattelee niin, koska se näyttää ulkopuoliselta, jos ei pääse munkaan juttelemaan just siltä. Sitä ollaan paljon analysoitu ja mietitty, että pitäisikö se ottaa rennommaksi vai ei, mutta tämä toimii niin hyvin, että mennään tällä vielä. Mutta siis varmasti se on niin lähinnä ne ihmiset, että ei kaikki ehkä välttämättä halua antaa mulle kotia myyntiin. Mutta taas toisaalta siis se ei ole mitään sellaista välittää, kelle niin kaikki kohteet annettaisiin myyntiin. Että niin, ei niin mitenkään haittaa mun työtä eikä mitään sellaista. Niin. Jetro myy asuntoja omalla tavallaan, sä myyt omalla tavallaan. Kummallakin taitaa toimia aika hyvin toi homma ja se siitä. Joo. Sulla on paljon tietenkin someseuraajia, jengi on kiinnostunut siitä, että mitä sä touhuat ja näin. Se varmasti lähti aika pienestä ydinporukasta ensiksi liikkeelle, ennen kuin me päästiin kymmeniin tuhansiin tykkäyksiin yömässä asioihin. Minkälaisia asioita se sulta vaati? Muuta kuin rahaa, koska siis sehän on investointi, se on sun brändäämistä, se on sitä, tai no, sori, sä sanoit äsken, että se ei ole sitä brändäämistä, vaan se on sitä sun elämän, sori, mä sanoin väärin tuossa, mutta siis, se on varmasti vaatinut sulta jonkinnäköistä niin kuin ajatusta ja noin pois, onko sä suunnitellut tätä hommaa, vai onko se vaan niin kuin muodostunut, että näin mähän haluan tehdä, hei, tätä mä, niin kuin sanoit, tätä mä olen, kuin tää voitaisiin tehdä, miten tää juttu on mennyt? Niin kuin eteenpäin. Miten me on päästy tähän tilanteeseen, että kun mä avaan sun LinkedIn-sivun tai muuta vastaavaa, niin sieltä tulee tämmöistä juttua sitten? Itsekin ihmettelen välillä. Mutta joo, siis mä tykkään tuottaa sisältöä, koska toi toimii mun niin sanotusti päiväkirjana. Joo. Ja mitä enemmän mä teen postauksista, totta kai enemmän mä saan näkyvyyttä, generoi liidejä todennäköisesti ja niin poispäin. Ja mä saan myös sieltä semmoista niin kuin energiaa, että se on vähän niin kuin artisti esiintyisi jossain lavalla. Ja jos siellä on sitä katsojakuntaa ja ne taputtaa sille, kiittää siitä biisistä, niin sehän vaan niin kuin saa enemmän energiaa, kirjoittaa parempia biisejä ja niin poispäin. Että se toimii mulla vähän niin kuin samanhenkisesti. Et ehkä siitä, kun mä oon paljon musiikki jutuissa pyörinyt tai siis niin kuin kuunnellut musaa ja hakenut sieltä paljon vaikutteita. Mutta siis konkreettisesti se, että tosiaankin 3-4 vuotta mentiin vaan, että niin kuin paukutettiin kamaa Facebookia ja puolet oli, tai 80% oli silloin, että mitä sä teet, niin kuin, että sä sekasin koko jätkän. Ja mä vaan jyskytin sitä, sitten alkoi tulee tuloksia taakse, alkoi tulee näitä referenssejä. Ihmiset alkaa ymmärtää, että okei, hei, toihan on ilmeisesti ihan kova tekee duunin, toi on ilmeisesti aika hyvä välittää, mutta on vissiin edelleenkin vähän sekaisin. Ja sitten ehkä se läpilyönti tapahtui tuossa jossain 1,5 vuotta, 2 vuotta sitten, kun
tuli tämmöinen Mersu-video, se herätti hyvin paljon huomiota, hyvin paljon negatiivista, hyvin paljon positiivista ja toi vähän semmoista enemmän tunnettavuutta. Sitten tuli paloautotempaus ja sitten tämä Sani Leino ja nämä kaikki tämmöiset sosiaalisomen tyypit kiinnostui ja pääsi pari lehtihaastattelua ja sitten se vähän niin kuin lähti avautumaan. Ja sitten linkkari tuli tuossa vajaa vuosi sitten ehkä tosi hyvänä, että mä heitin sinne muutamia vaan postauksia, mitä mä heitin ennenkin niin kuin Instagramia tai Facebookia. Ja mä huomasin, että nämä niin kuin toimii. Täällä on niin kuin ammattijengi ja nämä alkaa saamaan niin kuin 5000 katselukertaa. Niin mä ajattelin, että tämä on aika kova luku LinkedInissä. Sitten kun mun sisko on ollut HR-alalla töissä ja se käyttää työvälineenä siis linkkaria. Joo. Ja sitten me huomattiin jossain, että siellä niin kuin käy siis niin kuin tuhansia ihmisiä viikossa alkaa käymään. Ja sitten noin postaukset alkoi yhtäkkiä saamaan päivässä joku 20 000 näkyvyyttä. Ja mietin, että tämä on aika kova. Sitten mä tsekkasin siskolta, että toi on niin kuin aika kovia lukemia kyllä. Sitten mä huomasin, että LinkedInhän toimii. Ja sitten niin lähti ehkä tämä enemmän niin kuin vuosi sitten semmoinen vähän niin kuin ammatillisempi puoli niin kuin musta. Että vähän niin kuin jakanut niitä ajatuksia, että mitä mä ajattelen ajan käytöstä, miten mä teen myyntiä, miten pitää markkinoida. Että tavallaan se tasapainottaa sitä sekoiluandreita, joka tuolla menee aika palautia tällaisen Maseratin katolla. Että tavallaan me huomattiin ja mietittiin parin kaverin kanssa, että noitahan kannattaa tehdä 3 kertaa viikossa esimerkiksi, jotta sitten kun ihminen tulee, joka ei tunne mua, tulee mun Facebook-sivulle tai minne tahansa sivulle, katsoo, onpas vauhdikasta menoa, mutta hei, on myynyt asuntoja, tulee koko ajan asuntojen myyntiin, on vähän sekopäistä meininkiä taas, mutta hei, sitten tämä niinku, niinku koittaa opettaa myyntiä, että no, vissiin tietää jotain myynnistä, niin silmä niinku vahvistaa sitä niinku omaa osaamista, että hei, tälleen mä ajattelen, tälleen mä toimin, ja ne on saanut tosi paljon kehuja, että varmasti nehän mä kirjoitan ne omalla tavalla omasta suusta, että miten mä näen tätä maailmaa, että mä en opeta ketään, mutta jollekin se on ehkä liikaa, että mitä toi koittaa päteä, mutta aika paljon tulee tällä hetkellä siis positiivista palautetta siitä, niin ehdottomasti tehdään niitä lisää ja ollaan todettu, että ne toimii hyvin. Mä sanon sillä hyvässä fiilingissä seuraava jutun, että sä oot antisuomalainen. Eihän se nyt noin pidä mennä. Eihän tosta kukaan voi tykätä, että toinen menestyy. Ei se vaan nyt käy sillä lailla, kuule. Sun täytyy nyt lopettaa tää homma. Tämähän niinku Suomessa niinku valitettavasti sellainen pikkuinen ongelma mun mielestä on, koska sit kun jengi rupeaa niinku menestymään. Ja kaikki me niinku toivotaan totta kai, että menestyttäisiin noin pois, mutta sit kun se tapahtuu jollekin ja noin, niin se on niin kuin myrkkyy heti naapurille, että eihän toi nyt saa menestyä, kun mäkään en ole menestynyt tai muuta. Joo, mä en tajua, mistä se johtuu. Siis kun mä niin kuin monesti, kun mä oon pitänyt jotain myyntikoulutuksia, mä oon ottanut esimerkkiä, että kun on kahden tyyppisiä ihmisiä, että kuvitellaan, että sä kävelet kadulla ja punainen Ferrari, nuori mies, kaunis nainen, siinä musiikki soi, niin yksi katsoo sille, että jumalauta, että vittu, mistä silloin rahaa ostaa tuolle auto? Isän autolla varmasti. Tietenkin, Liisari vehkeitä, ei ole oma. Juuri näin, tämä perustelee itselleen, tietysti, että ei toi noin mene, että kyllähän toi poijarihan toi koko tyyppi. Ja toinen niin katsoo, että vähän niin kuin mun tyyppinen henkilö, mun kavereiden tyyppinen henkilö, helvetin kova auto, mistäkö noin saa, paljonko ne maksaa, mitäkö hittoa mun pitää tehdä muuten nyt ensi kerralla, ensi viikolla, kuinka paljon pitää tehdä duunia, että mä saan ton. Että hei, lähdetään nyt painamaan jotain hommaa, että hei, keksitään uusi bisnesidea ja tällaista. Ja toi mun mimmikin oli ikään hyvän näköinen, että missäkään vaareissa ne. mistä noita saa? Ajattelutapa just se, että miten ihmiset niin kuin ajattelee. Jos sä ajattelet tuommoista negatiivista, niin ettei sä tule ikinä saamaan sitä autoa, koska siis uskon siihen ajatuksen voimaa, mielen voimaa, niin siis niin kuin maapallo niin kuin ottaa sen sulta jo automaattisesti pois, mutta jos sä niin kuin ajattelet, että mä haluan ton ja mä tuun saamaan ton, todennäköisesti sä tuut tekemään asioita, jotka edesauttaa sua siihen asiaan. Pitää olla toki tavoitteet siinä taustalla, mutta kyllä niin kuin, kun sä unelmoit, niin auttaa se sua menestymään jo. Ja muutama minuutti ehkä tulee niin kuin vahingossa tehtyä lisää duuniinkin siinä vaiheessa, koska se mindsetti on siellä olemassa. Toiset nukkuu ehkä 3 tuntia yössä, vai mitä, Andrei? Mutta se mindsetti siellä täytyy olla, eikö? Niin, eli niin kuin se lähtökohta, että hei, että toi on se päämäärä, mutta mitkä on ne stepit? Ja tavallaan niin kun mä skaalaan tuota äskeistä asiaa, niin nyt pikkusen ylemmäs vielä, että me mennään niin kun Suomen tasolle. Se mennään siis niin kun maitten tasolle.
niin mua vähän harmittaa itteeni se, että koska meillä on ihan jäätävää osaamista tämä maa täynnä. On, mutta kun se on vaan siitä kiinni, kun ei tehdä oikeat asiat ja tarpeeksi niin kuin intohimoa ja niin. Tätä, niin sitten se tulee siitä, että lähdetään 4 himasta ja 4 duunista pois himaa ja ei tehäkään. Niin kuin siis, tai niin kuin, tämä on niin iso laaja juttu, että mistä se johtuu, että kun ei päästä tiettyjä yrityskulttuuria ja kaikki muut. Mutta sen takia startupit menestyy, koska siellä on nuoria jätkiä, joilla ja mitä rajoja ne voi tehdä, mitä ne haluaa, miten ne haluaa, missä ne haluaa. Ja ne painaa ja tekee sitä asioita hienosti. Niin, aivan. Eli justiin vähän niin kuin tätä olin ajamassa itsekin takaa, että siis en mä sano sitä, että kansainvälinen kauppa ei mitään helppoa. Ei varmasti ole. Ei mulla ole mitään sillain niin kuin siitä kokemusta. En mä voi lähteä ketään opettaa sitä, mutta se, mikä mua niin kuin harmittaa, on se, että ollaanko me nyt oikeasti surkeampia kuin joku britit tai saksalaiset tai muut. Ja mä väitän, että ei olla. Jos se, niinku se ainoa asia on se kielitaito, että mä en nyt voi mennä, kun mä en puhu täydellistä englantia. Maailman eniten puhutuin kieli on virheellinen englanti. Niin, se, on, niin. Se on muuten aivan varmasti näin. Ja tota, eihän sitä kannata sen kummemmin hävetä. Ei muuta kuin kentälle vaan. En mäkään puhu täydellistä englantia, mutta mä oon itse mennyt sen, niin kuin sen kulman ylitte siinä mielessä, että kun mä lähden ulkomaille ja noin, niin jos mulla on joku asia, niin mä koitan löytää semmoisen ihmisen, jonka kanssa mä pystyn käymään edes sen paperikielisen englannin, tai tavallaan niin kuin paperille kuvitetun englannin niin kuin läpitte, että tämmöistä mä tarvin, mitä mun pitää tehdä ja näin. Ei se ole sen kummallisempi, ei jengi tuu siellä lynkkaamaan mitenkään sua ja noin. Ja ihan oikeesti, jos tekniikka on kunnossa, jos tuote on kunnossa, palvelut on kunnossa, niin kuin täällä pääs katsottu, että tämä homma rokkaa ja noin poispäin, niin kukaan ei aja neuvottelupöydästä pois sua sen takia, että sä sanoit jonkun pronominin väärin. Ei varmasti. Ei tietenkään. Niin, että tavallaan niin kuin se että totta kai nöyrä pitää olla, mutta ei nöyristellä, eiks niin? Joo, se on mun mielestä just se juttu, että sun pitää tietää se oma arvo, että tavallaan mistä tahansa tilanteessa. Tiedät sun arvonsa, tiedät mitä sä osaat, sä pidät siitä kiinni. Ja jos siellä on niinku kokeneempi ihminen, niin sä kuuntelet, otat neuvoa tai mikä tahansa on perusasiakas. Sä et myöhästele ensinnäkin. Otat sen aina vakavasti vastaan ja haltuun, halusin sanoa. Joo, ei, mutta se on hyvä sana. Se on hyvä sana, koska se puhuu siitä niinku sun mindsetista jälleen kerran. Että hei, mä tulin tänne, sulla on joku juttu. Katsotaan sitä juttu kuntoon, sillä selvä. Joo, ei tuhlata kenenkään aikaa, ollaan niin suoria. Siitä niin kuin se on kiinni hyvin paljon. Et ei tässä niin kuin tarvitse esittää kellekään mitään. Ja jos sä oot ton tyyppinen ihminen, jos sä nyt oot tollainen, sit sä oot tollainen, jos sä oot niin kuin hyvä ammattilainen, niin ei se haittaa, että kuljet sä punaisissa housuissa vai sitten shortseissa. Tai mitä tahansa, toki kunnioittaa sitten tilanteiden mukaan, totta kai. Jos pukeutumista puhutaan, mutta se, että ei tarvii hävetä, että jos sulla puuttuu yksi silmä, sehän vaan tekee susta vielä siistimän omalla tavallaan. Niin, joo, ymmärrän. Brännää vielä paremmin. Kaikki ainakin muistaa. Yksi silmäinen kiinteistö välittää. kun ihmiset niinku ujostelee jotenkin, mä en taju miksi. Siis ne on varovaisia. Se on sama kuin pelat lätkää. Mä paljon käytän esimerkkejä asiakkaillekin, että juristiesimerkkejä tai sitten lätkäesimerkkejä tai sitten nuorimmille naisten iskuesimerkkejä tai sitten musiikkiesimerkkejä. Mutta jos sä pelat lätkää, jos sä oot taitava pelaaja, sulla on ylivoimainen joukkue, mutta monesti sä hävit. Ja tossa nyt esimerkiksi mä olin Kreikassa ja mun kaveri siis opiskelee urheilupsykologiaa, että se koutsaa niin kuin mentaalisesti SM-liigan maalivahtaja. Niin minkä takia sä hävit? Koska sulla on enemmän taitoa, mutta sua jännittää. Tai sulla on joku asia, joku virhe jäänyt mieleen ja sä mietit sitä koko ajan. Pitää päästää sit yli ja oppii virheestä ja niin kuin pelata täysin ja ilman ennakkoluuloja. Niin sit sä voitat niitä maaleja saatat. Jos sulla tärisee kädet siinä maalintekovaiheessa, niin et sä saa sitä maalia, vaan et pitää nää tehdä. Mä käytin vähän ite joskus vähän samanlaista niin kuin vertauskuvaa nimenomaan tuosta jääkiekosta tämmöisessä palvelutuotannossa, että meillä oli vaalivahti, joka oli toimari, joka siis hoitaa sen tavallaan se, että jos hyökkäys ja puolustus on jostain syystä niin kuin
ei ole onnistunut tai muuta, ja tota, se on tulossa se kiekko omaa maalia kohti, niin toimarin tehtävä on sitten viimeistään napata se kiinni. Ja tota, taas sitä toiseen suuntaan, toimari antaa ne eväät, että me lähdetään rakentamaan sitä hyökkäystä, puolustus syöttää eteenpäin, ja sitten siellä on ne maalintekijät jossain vaiheessa, ja päästään niinku siihen sitten. Eli tiimityöstä vahvasti kysymys. Varmasti niinku sunkin bisneksessä, et sä kaikkea todennäköisesti itse pysty hoitamaan, sulle ei minuutit riitä päivässä, eli sä tarvitset sitä vahvaa tiimiäkin ympärille. Joo, hyvä back office löytyy, että toki sihteeri hoitaa kaikki paperihommat, koska jos mä tekisin niitä vielä, niin mä olisin vieläkin nukkumatta. Niin. On niin kuin selkeä työjako siinä, ja tämä tavallaan niin kuin tämä sun tulos ja näin, niin sehän on jatkumoa sille myös, mitä siellä toimistossa niitä taustatöitä tehdään ja näin, eli tämähän on niin kuin vahvasti semmoinen jääkiekkovertauskuva, eli se kiekko on lähtenyt sieltä takaa, ja sitä on sulle tuotu sitten sinne hyökkäykseen, ja koetetaan saada se sinne maaliin sitten niin kuin porukalla, että päästään sitä viemään sitten niin sanotusti pankkiin niitä papereita sitten. Just näin, joka osa-alueella pitää olla niin kuin se huipputyyppi, että se ei katkea missään vaiheessa ketjuja. Sitten se mun mainen niin sanotusti kärsii, että esimerkiksi tuo valokuvausesimerkki, että oli varmaan ensimmäisiä välittäjiä, jotka alkoi tekemään asuntoesittelyvideot kunnolla, niin mä niin kuin kunnon tiimisijän taustalla, että ne valokuvat on viimeisen päälle, se on paras taso, videot on viimeisen päälle, ja jos se nyt maksaa rahaa, niin sitten se maksaa rahaa, et ei sille mitään, että kun mun mielestä Suomessa säästetään markkinointikuluissa, säästetään jossain, että tehdään brändituotteet, niin tehdään halvimmasta matskuista, eihän niitä kukaan halua pitää, sit miksi tehdään niitä ylipäätään, tehdään viimeisen päälle, jos tehdään kerran. Niin, juuri näin, eli tota, niin kun jossain kohtaa kuulin sivulausena tai keskustelun yhteydessä, niin kaveri totesi vaan, että tota, heillä oli ollut tämmöinen omassa firmassa niin kuin sitten tiukka neuvottelupaikka, eli siinä oli ollut hän ja sitten hänen esimiehensä, ja sitten tälle esimiehelle oli sanottu niin kuin asiakkaan puolelta, että tota, minkä takia meidän niin kuin teidän palveluita pitäisi nyt sitten niin kuin ostaa, kun nämä on näin kalliitakin. Mm. Niin tämä mun kaveri, joka oli nuorempi työntekijä siinä vaiheessa, huomattavasti nuorempi työntekijä, niin hänen esimiehensä sitten laski kynän pöydälle, katsoi asiakasta silmiin ja sanoi, että meillä on tämä hinta ja näillä mennään. Joo. Ja se oli niinku siinä tavalla, että se kuvaili sen tilanteen sellainen niinku jäätäväksi, että kaveri oli kertonut laadun takeet ja kaikki tämmöiset asiat, että näin tämä meillä toimii, tulkaa vaikka katsomaan, tämä on läpinäkyvää, kuinka päin tehdään tahansa näin. Ja sitten kun se tuli tavallaan se, että koitetaan saada sitä hintaa alaspäin tai muuta, niin se kaveri nojasi vaan siihen, että ei käy. Meillä on laadukasta toimintaa, me sitoudutaan siihen ja me sitoudutaan sun palveluun ja tämmöisiin asioihin. Ja tämä on nyt vaan mitä se maksaa. Joo, kyllä. Jäätävää niin kuin semmoista tavallaan, niin kuin, että se on se paine yleensä siinä tilanteessa on vaan se, että no kai mä nyt tästä 10 pinnaa voin tiputtaa tai muuta vasta. Tulee äkkiä se vastaan siihen. Joo, ja sitten jos miettii just niin kuin miten voi kääntää sen, että jos välittäjät vaikka tinkii 50% omasta palkkiosta, eli omasta palkasta, niin sitten kun on kyse sun asunnon hinnasta, niin jos ne on valmiit tinkii omasta palkkiosta, niin siinä tarjousneuvotteluvaiheessa, niin kai ne aika helpostiinkin siitä sun asunnon arvostakin siihen niin kuin ostajan suuntaan, että siinä on helppo joustaa sielläkin suunnassa. Aivan. Eli kyllähän se niin kuin sillä lailla on kiinteistövälittöjen kohdalla, että tehän olette niin kuin se tosiaan se myyntitykki siinä kohtaa, että te suojelette myös sen myyjän intressejä siinä, että se hinta nyt pysyisi mahdollisimman ylhäällä siellä. Ja totta kai lopullisesti sen päätöksen tekee aina myyjä, mutta myyjä ja ostaja. Niin, no joo, myyjä ja ostaja, joo. Totta kai mutta me voidaan vaikuttaa siihen. Joo, aivan. Se luovat keinot sitten siihen, niin kuin, sehän on sitten pelkästään myynnistä kiinni ja niistä taidoista. Joo, aivan. Hei, meillä on ollut kahvihuoneella tapana tämmöinen viestikapula-kysymys. Ja Petri Fagerström viime jaksosta lähetti sulle kysymyksen tulemaan. Kuunnellaan hei tähän väliin, mitä Petri sulta kysyi, ja pääset pian vastaamaan siihen sitten. Joo. Kysymys kuuluu, elätkö elämääsi sivu- vai pääroolissa?
Ja mä tarkoitan sillä sitä, että päättääkö muut ihmiset niin kuin palkan ja työaikojen ja kaikkien muiden niin kuin kautta, että minkälaista elämää sä niin kuin elät. Oikein mielenkiintoinen kysymys. Ja kyllä mä uskon, että tällä hetkellä elän semmoista oman elokuvan pääroolia niin sanotusti, että kyllä mä niin kuin nautin tästä hetkestä, nautin tästä tilanteesta ja teen asioita just silleen, miten mä haluan, että mä oon sen oman elokuvan ohjaaja ja oma päärooli vedän tässä, että en lähde niin kuin mihinkään kaavoihin mukaan. Joo. Mitenkä? Tuottaja, ohjaaja, päänäyttelijä, stuntti, maskeeraaja. Sulla on koko setti niin kuin hallussa. Niin kuin käydään välillä vähän tiettyä keskustelua, että kannattaako tehdä tälleen, kannattaako tehdä näin, mitä te mietitte tästä asiasta. Sitten otetaan sieltä niin kuin vinkkejä vastaan myös. Joo, okei. No, niin kuin sanottu, Petrillä oli mahdollisuus sulle lähettää tämmöinen kysymys. Mm-hmm. Meillä tulee sun jälkeen seuraava vieras. Minkälaisen kysymyksen sä haluaisit hänelle lähettää? Ja tämähän nyt voi olla ihan maa ja taivaan välillä, älä jarruttele yhtään, anna tulla vaan, että ihan mitä vaan. Että mikä sun viestikapula kysymys on meidän seuraavalle vieralle? Mietitään tälle äkkiseltä, en ole valmistautunut tähän kysymykseen yhtään, mutta kulutatko mieluummin 2 tuntia aikaa katsomalla lempi TV-sarjaa sohvalla vai ootko 2 tuntia enemmän kehittämässä itseäsi ja tekemässä jotain tuottoisampaa, että saatko kummasta enemmän kiksejä? Oikein hyvä kysymys. Tuosta mä pääsen vielä sillä lailla heittämään pienen sivukysymyksen, että sä puhuit, että sulla oli tuossa, tai on ollut tiedossa, että kirjan kirjoittaminen on, onko se nyt, se on niin kuin varma homma, se tulee nyt. Joo, meillä on kirjadiili taskussa Alma Talent Pro kustantajana siinä taustalla. Tämä oli yksi unelma joskus 2 vuotta sitten, mä heitin ääneen siskolle, että oltiin uimarannalla jossain Korsikalla muistaakseni, ja mä sanoin, että mä muuten kirjoitan oman kirjan tässä lähiaikoina. Se sanoi, pitäisikö sun lukea vähän kirjoja ennen sitä, mutta ei tarvitse, että enhän mä tiennyt välityksistäkään mitään Helsingissä. Sattumien kautta niin päädyttiin Alma Talent Proon kustantajan kanssa palaveri, ja se oli 1,5 tuntia, niin hän sanoi, että ei muuta kuin nimet alle ja lähdetään vääntää. Joo, toi äskeinen mun lause, toi nöyrä pitää olla, mutta ei nöyristele, ei todellakin pätee suuhun, et sä nöyristele ollenkaan. Ja hyvä niin, hei, ei siinä ole niinku ihan edelleenkään, siinä ei ole mitään vikaa. Hei, ihan oikeasti, täytyy uskoa omaan tekemiseen, täytyy uskoa niihin omiin juttuihin. Ja totta kai niin kuin itsekin tuossa sanoin, että miinoja tulee, juttuja tulee ja näin, mutta otetaan niistä opiksi ja mennään eteenpäin. Sä sanoit tuossa äsken, että siskosi on sanonut, että sä et kirjoja lue. Onks nyt oikeasti näin sitten, että sä et niinku siihen aikaan sulle ei mene? Joo, mä en tykkää lukemisesta jollain tasolla, että ei oikein mun juttu. Jos mä en varmaan sen verran ADHD-tyyppi, jos mä alan lukea tai kirjaa. Ja mä oon koittanut tässä lukea kirjoja, joo, mutta se on 10 sivua, sä luet, ja sit sä mietit, mitäkö mä äsken lukenut? Okei. Ja sitten samassa varmaan, mutta audiokirjoja ja sitten tämmöisiä niin opetusvideoita mä katson aika paljon sitten YouTubeen. Joo, koska mä komppaan sua tossa ihan itsekin samalla lailla, että mulla on itsellä vähän niin kuin samanlaista probleemaa, että olisi varmasti paljon mielenkiintoisia kirjoja, ja mulla muut sanoo, että sulla on järkyttävä mielikuvitus, niin kuin mulla onkin, mutta siitä huolimatta tavallaan niin kuin se kirjan lukeminen, no okei, sitten kun se oikeasti osuu kohdalle, että nyt kiinnostaa, niin sitten sitä jaksaa vetää niin kuin eteenpäin ja näin, mutta mä oon huomannut itse kanssa, että se on vähän työlästä, ja noi äänikirjat ja noin, niin nehän on ihan loistava homma, mutta lähinnä niin kuin se, että mä tiedän, että jengi lukee paljon, ja hyvä niin, niin pitääkin tehdä, mä rohkaisen omia muksuja tekemään samalla lailla, ja näin, mutta miten sä sitten niin kuin haet kehitystä omalle touhullesi? Onko se nimenomaan nämä opetusvideot, tämmöiset tyyliset jutut, vai kuinka sä niin kuin
Kuinka sä niinku kehityt? Mitä sä haet seuraavan stepin? Okei, mä haluan tonne, mitä mun pitää tehdä? Miten se lähtee se prosessi sulla liikkeelle? Siinä on varmaan just semmoiset viisi raitaa. Et yksi on toki kavereiden kanssa keskusteleminen hyvin paljon. Et aina kun me nähdään kavereiden kanssa, niin tosi paljon jutellaan. Et mun monet kaverit lukee siis tosi paljon kirjoja, varmaan 100 kirjaa vuodessa tyylisesti. Joo. Heidän kanssa jutellaan paljon eri tekniikoista, eri jutuista, eri kirjoista. Toinen on se, että mä sitten seuraan erilaisia yrityksiä, niiden tapa toimia, integroin niiden hyviä kaavoja oman toimintaan. Kolmas on ehkä se, että just nämä audiokirjat. Mulla on tällä hetkellä pari audiokirjaa menossa. Ja sitten välillä salillakin kuuntelen audiokirjoja. Sitten just nämä videoblogit. Ja ne viides on ehkä se, että mä kuuntelen semmoista hyvin motivoivaa musiikkia, että suurin osa niistä on venäläisiä tämmöisiä rap-artisteja, jotka laulaa menestyksestä, motivaatiosta ja sen tyyppisestä jutusta, niin mä saan sieltä semmoisia tiettyjä fiiliksiä ja energialatauksia. Okay. Nämä on ehkä viisi väylää, mistä mä niinku haen semmoista inspiraatiota ja uusia näkökulmia. Ja semmoista niinku drivea siihen päivään. Onks venäläinen räppi, onks se tota noin niin, mitenkä sen sanois, onks se vielä enemmän bling bling kuin tää suomalainen räppi? No siellä on sitä bling blingiä, sit siellä on semmoista niinku katuräppiä ja just semmoista niinku siellä on pari hyvää artistia, jotka laulaa, että ne on niinku aloittanut ihan pohjalta, on ollut hyvin vaikeeta ja nyt ne on niinku tienaa tosi paljon ja ne kertoo ja niin kuin motivoi vähän niillä trackeillä, että jos osa kuunnella niitä lauseita oikein, niin siellä on paljon semmoista hyvää motivoivaa tekstiä. Sielun yhteyttä kenties näetkö näihin sitten siinä kohtaa? Joo, totta kai jollain tasolla, ja kumminkin on puoliksi venäläinen, niin sitä ajattelee paljon niin kuin venäläisittäin asioita. Niihin on helppo samaistua, koska se kieli on vähän erilainen ja se on vähän erityyppistä kuitenkin. Joo, lähinnä niin kuin mietin justiin, että sullahan on niin kuin rankka polku kuljettuna myöhemmin tuossa justiin, tai sanotaan näin, että Sossun lukukin on niin kuin tuttu ollut sillä lailla. Se ei niin kuin, anteeksi nyt vaan, mutta se ei sillä lailla niin kuin hirveän tunnu todelliselta, että kaveri vetää Maseratilla kaupunkia ympäri ja puhuu Sossun lukusta samaan aikaan, niin se ei vaan niin kuin oikein samaan keskusteluun osu. Mutta pitää muistaa, silloin kun muutin Helsinkiin, niin mulla oli tosiaankin se noin 400 euroa tilillä ja mulla ei ollut ainuttakaan tuttua täällä. Ainoa, että sisko asui Helsingissä, muutti pari vuotta aikaisemmin. Ja ekat 2-3 kuukautta mä asuin sen yksin, jossa nukuttiin saman levitettävällä ikään sohvalla, ettei ollut yhtään mitään. Ja silloin toki oli näitä vaikeuksia. Joo. Mutta se ei siis toi nöyräksi vetää ihan oikeasti sillä lailla, kun noita tuommoista tarinaa kuuntelee. Ja mä en niin kuin epäile yhtään, etteikö se olisi totta. Koska niin kuin sulla selkeästi toi, niin kuin toi työn tekeminen ja justiin tämä, että kumpaa mieluummin, pari tuntia telkkaria vai pari tuntia duunia. Joo, kummasta se tuotto tulee. Ja sehän on nyt on aika nopea kysymys kenen tahansa vastata, että harvoin sitä tota noin niin, kymppitonnia kattamalla on sitä kymppitonnia kuitenkaan taskuun saatu. Et kyllähän se niin kuin täytyy se duuni sit siinä tehdä ja mä nostan hattua sulle oikeasti, että olet jaksanut painaa, koska nyt se tulos niin kuin rupeaa näkyä. Ja se on hieno homma, se on oikeasti hieno juttu. Että tämmöinen niin kuin justiin semmoinen suomalainen niin kuin hyssyttely ja näin, niin okei, että se on, toisaalta se on ihan jees, mutta sitten taas toisaalta, niin, eikö siitä menestyksestä tosiaan saisi juhlista? Mun mielestä sitä saa. Niin. Ja just se, että sit kuluttaa sitä rahaa, niin kuin totta kai, että pitää olla tietty määrä sijoituksessa ja tilillä, mutta sitten kun ylimääräistä on, niin miksei ostaisi niitä hienoja autoja ja kelloja, kun niistä omalla tavalla nauttii ja on niinku sen henkinen ihminen, että on saanut niitä vaikutteita sieltä rap-musiikista ja niin poispäin, niin siihen kuuluu vähän tämmöistä kuuluskamaa, niin tavallaan kyllä mä niistä on tietty yhdistä, että en ole materiaalisti niinkään enää, mutta tavallaan onhan se kivempi ajaa kivalla autolla. Aivan. Hei, pikkuhiljaa ruvetaan lopettelemaan. Järkyttävän mielenkiintoinen keskustelu on ollut kaikin puolin ja noin, mutta vielä tähän loppuun täytyy kysyä sillä lailla, että
kiinteistöbisnes on nyt ollut tähän mennessä 6 vuotta tai jotakin, niin se on ollut niin kuin se sun juttus. Se on se, mitä sä hengität ja elät ja neliöt liikkuu ja näin päin. Kyllä. Mutta tota, mites sitten, hei, onko tämä eläkehomma? Vai teekö sä tulevaisuudessa jotain muuta? Ei ole eläkehomma. Mä oon sanonut monta vuotta jo sen, että tehdään vielä tätä niin kauan kuin intohimo löytyy ja tämä on hauskaa ja ihmiset arvostaa, mutta kyllä sitä niin kuin tietynlaista exittiä on kaavailtu tuohon sanotaan 3-5 vuoden säteelle. Okay. Mutta kyllä se todennäköisesti tulee olemaan kiinteistön ala liittyvä aika pitkälti, mutta vähän eri tavalla ehkä. Eli sitten me ruvetaan puhumaan oikeasti neliöt liikkuu tyylisestä tilanteesta, kun se rupeaa pykään taloja pystyy vai? Esimerkiksi. Okay. onhan tälläkin hetkellä, siis on pari rakennusprojektia käynnissä, että on sijoitusyhtiö siinä taustalla mulla ja näin, mutta vielä se on niinku pienempää, että nyt ei vasta kun olisiko joku 15 asuntoa niin. käynnissä, pari rivitaloyhtiötä, mutta tämä on semmoinen seuraava polku, että mitä ehkä lähdetään duunaan. Niin, mutta hei, kyllähän se nyt niinku vähintään niinku tällä sun ajatusmaailmalla ja noin poispäin, niin pitää olla tuommoinen kerrostalo, minkä kiskotaan hissillä auto sinne olohuoneeseen. Et eikö se joku tämmöinen juttu pitäisi olla niinku kuitenkin? Täytyyhän susta Maseratia pystyä sielläkin ihailemaan sit siellä olohuoneessa. Tässä tämä mun autoni on. 50. kerros ja tänne näin. Ei tolla aika. Ne on vähän rivareita tässä nyt on tehty. Ei mitään, isolla vaan päätyy vaan täysillä vaan sinne vaan. Okei, eli kirja tosiaan oli tulossa ja noin, niin onko se sitten niin kuin tulevaisuudessa myös Cannesin elokuvajuhlilla promoamassa elämänkerta-elokuvaa? Meneekö se sinne? Sä olet vähän pääroolia, olit vetämässä ja tuottaja ja ohjaaja ja noin, niin eihän sulla, niin kuin, tai sitten jossain sanoa, taivas ei ole raja. Ei ole missään nimessä. Kyllä mä uskon, että joskus joku elokuva ehkä duunataan. Oi jumala, jäljellä. jos tulee tarpeeksi mielenkiintoinen story. Sen takia mä en ole pahoilla näistä ylä- ja alamäistä, että ne on ihan loistavia tarinoita, mitä tässä haalitaan niin kuin talteen. Ja siinä se oli, ihmiset, kuulitte tämän kahvihuoneella ensimmäisen kerran. Andrei on menossa elokuvabisnekseen. Markus Selin väistäköön, Andrei on tulossa. Älä mutta olisi se niin kuin toki unelmana, että joku elämänkerta joskus ehkä, sit kun on vähän enemmän taustalla ja enemmän tunnettavuutta, että ehkä sit se voisi toimia. Huikea kaveri oot, ei voi muuta sanoa siis, niin että mä en, anteeksi nyt vaan, mä oon vähän antisuomalainen tässä kohtaa, mä en osaa sulle olla kateellinen millään muuta. Että mä fiilistelen niin kuin justiin sanoit, että tuossa toi Ferrari-vertaus, mä en sitä oikeastaan eukkoa sieltä autosta enää voi, kun mä oon vähän niin kuin lapsiakin tossa. Varattu jo. Niin, mutta siis, mä voin ottaa molemmat. Okei, mutta se auto kelpaa ja noin, mutta huikea kaveri oot ja niin kuin, kun tätä sua kuuntelee ja sun kanssa juttelee, niin siellä selvästikin on sitä syvyyttä niissä sun ajatuksissa ja maailmassa. Se mikä sulla on, niin kuin se, mitä kameran eteen tulee, niin se on yksi juttu, se on yksi osa sitä sun kokonaisuutta. Mutta sitten taas toisaalta, niin mä veikkaan, että iltahämärässä punaviinin kanssa, niin sieltä tulee aika diippiä juttuja voisi tulla. jos niin pullo rupeaa väheneen loppuansa varsinkin, niin siinä vaiheessa viimeistään. Tarinoita. Joo, ja siis mä nostan sulle hattu, ihan oikeasti. Kiitos. Sä oot linjan löytänyt, sä tiedät mitä sä selkeästi teet, ja vaikka se nyt jollekin on provosoivaa. Niin, vielä. Mä sanon sen vielä, että ensi vuonna avataan vähän niin kuin eri näkökulmasta ehkä. Okay. Mutta vielä tuo ärsyttää vähän tämän näkökulman. Okay. Jaetaan vähän mielipiteet eri tavalla, mutta siis mitä enemmän niin kuin on esimerkiksi tämän tyylissä haastatteluissa, niin ehkä ihmiset ymmärtää, että miksi mä käyttäydyn noin. Että ehkä se ei ole niin tosisesti kirjoitettu, että jos mä kirjoitan, nyt tänäänkin on myyty 10 asuntoa, niin ei se ole siihen sävyyn, vaan se on niin kuin, että hei, tänäänkin myytiin 10 asuntoa, että hei, siisti juttu.
Niin, mic droppi siihen perään sitten vielä, että niin, meni oikein niin uhmakkaasti South Centralista lähdetään. Niin, mutta joo, toi on hieno homma ja ihan mielenkiinnolla jään sua seuraamaan ja katsomaan mitä tulee ja jutellaan tulevaisuudessa lisää, katsotaan missä maailma lepää. Joo, voi olla, että ei tule yhtään mitään, että sehän pelottaa tässä eniten, että suurin pelko on ehkä se, että herää nelikymppisenä jostain ja katsoo, että ei ole päässyt yhtään eteenpäin, että se pelko ehkä ajaa eteenpäin, että pitää tehdä enemmän ja siistimmin ja isommin. oma elämä, sinä vilahti silmissä äskeisen lauseen kohdalla, mutta loistavassa tilanteessa tälläkin hetkellä. Mutta sä oot saavuttanut tohon ikään nähden hyvin paljon. Ja, no kiitos, ei vielä tunnu siltä, mutta ehkä se niin kuin tavallaan voisin avata sen, että isompia haaveita tällä hetkellä on se, että joskus 50 vuoden päästä on se loistava kaveriporukka, mikä nyt on, pysyy tiiviinä, kaikilla on perheitä ja me istutaan, että meitä on joku 50 henkilöä, siellä on perheitä, lapsia, istutaan jossain uima-altaan vieressä ja mennään illalla ja koko porukka on kasassa, että se on ehkä semmoinen yksi unelmista se, että on vapaus tehdä mitä haluaa, ei ole sidottu paikkaa, että niin kuin se jäätävä iso porukka on siinä ympärillä, että kun ei ole ollut ikinä isoa perhettä, niin mä haluan, että niin kuin kaikki kaverit on siinä mukana ja vietetään niitä kesäpäiviä sitten jossain kivassa ravintolassa ja kun mä oon joskus reissannut ja katsonut, ihailu aina niitä kaveriporukaita, jossa on 20 tyyppiä, on perheitä ja kaikki on kavereita keskenään. Niin se on ehkä se yksi haave. Hmm. Se vaatii sellaisia ihmisiä, jotka ajattelee samalla lailla niin siihen ympärille. Olen löytänyt yllättävän paljon onneksi tämän duunin kautta oikeastaan. Joo. Ei se mahdoton ajatus ole tietenkään ja se on hieno homma sitten niin kuin justiin joulut ja noin poispäin lyödä kaikki yhteen ja Ei siinä niin kuin esimerkiksi niin kuin se rahakin, niin ei se ole se este edes, mä väitän ei, näin. Että se raha vaan niin kuin helpottaa. Se helpottaa, joo. Se helpottaa nimenomaan, mutta ei se niin kuin este ole, että tuommoista ystävyyttä, todellista ystävyyttä, todellista rakkautta, niin ei sitä kyllä ihan oikeasti sitä rahalla osteta. Se on aivan fakta homma, että vaikka sulla olisi kuinka paljon, niin sä et sitä osta. Et silloin kun sit menee surkeasti, jota mä toivon, että sulle ei tule ikänä semmoista vaihtia, ihan oikeasti. Joo, mä en toivo, että sä joutuisit semmoiseen tilanteeseen ollenkaan missään nimessä, koska mä tiedän muutamia kuvioita, että ihmisiä, jotka on oikeasti ollut niin kuin surkeassa tilanteessa, osittain omasta toiminnastaan, mutta sitten taas toisaalta kohtalo on päättänyt niin ja näin, niin kyllä se niin kuin siinä vaiheessa, että kun niillä edes se muutama hyvä kaveri on, niin ne pääsee eteenpäin. Mutta siinä tehdään rankasti kanssa duunia ja noin poispäin. Ei ruveta synkistelemään nyt. Tämä meni niin hienosti tähän saakka. Niin fiilistellään vaan kesää ja hienoa meininkiä ja noin. Ja moikataan kun tavataan. Äärimmäisen hieno homma. Kiitos, että mä sain sut vieraaksi tänne kahvihuoneelle. Tämä oli hieno keskustelu. Alussa meillä oli vähän tekniikkahäiriöä siinä, mutta se onneksi häipyi tuossa ja parani loppua kohti, niin päästiin hyvin maaliin. Ja ei muuta kuin moottoritie on kuuma, painaa eteenpäin täysillä, vaan moikataan kun tavataan. Kiva kun tulit. Tsemppii. Ollaan kuulolla. Palataan. Kiitos. Yes, kiitoksia. Kiitos.